No niin, hyvää huomenta vaan. Aamua vaan, että kyllä mulla on naama punottaa vielä jonkun verran. Olisi vähän pikkusen semmonen, ainakin se toinen puoli on punainen tästä. Joo, että on vähän semmonen olo, että huhhuh. Aika semmonen nuhanen olo. Tuntuu, että vasen puoli, eikö oikea puoli rupeaa silmä vuotaa niin saatanasti, ettei enää eteensäkään. Ja, tai semmonen, että kirvelee silmää ja tulee semmonen olo, että ei oikein jaksa lähteä mihinkään. On niin semmonen nuhanen, on niin nuhanen olo, ettei mitään rajaa. Että alkaa tässä lentsu varmaan oleen kohta valloimmillaan, mutta ei voi mitään. Kyllä sekin pitää varmaan tässä jossain vaiheessa sairastaa toi lentsuki itekin. Että onhan sen jo muut jo melkein sairastanut ton lentsun jo. Että mitä on kuullut, että siellä on muutkin oikein flunssaset ollut siellä ja oikein niinku ton niinku lentsun jo sairastan oikein kunnolla, mutta itse ei ole vielä sitä vielä tässä niinku oikein vielä saadu sairastettua vielä. Että onneksi on välttynyt siltä, ettei ole hirveässä nuhassa ollut sitten niin tota, jos sä pystyis nytkin välttämään ton, että jos ei olisi lunssainen olo, niin kyllä se tästä. Ja sitten mun on tää hirveä urakka täällä, kun en oo mikään tiskikone, niin täällä on hirveä urakka. Se oikein kyllä vähän ottaa taas koville tää homma, kun mä en oo tiskikone ja mua rupee vähän oikein keittää ympäri, kun en oo tiskikone ja pitäis olla tiskikone, mulla pitäis olla. Kun on pyykinpesukone, niin tiskikonekin pitäisi olla. Rupee keittämään kohta niin, että mä en tiedä mistä homma johtuu, että tätä tiskiä. Tää tulee niin saatanasti tiskiä. Tää on aina turvoksissa nämä paikat. On syöty niin saatanasti. Toi on aivan, mä oon kohta syönyt kaikki noi on ihan turvoksissa toi. Kaikki on käytetty niin saatanasti nämä astiat. Aivan turvoksissa nämä kaikki täällä. Joo, lautaset on käytetty niin perkeleen, että pitäisi tiskata, että kyllä se ottaa sen ainakin sen 2-3 tuntia, kun mä näitä hieron tässä. Vai menee sen pari tuntia vähintään, kun mä annan vesi ensiksi lämpiä, astiat on siinä hetken, sit kun mä alan sitä tekee noita peseen astioita, niin kyllä siinä menee aikaa. Ja vituttaa. Kun ei oo tiskikone, niin ei oo tiskikone. Se on vaan. Mä en ymmärrä, missä se johtuu, mutta ei sille voi mitään. Sellaista se on. Tiskiä tulee. Ei sille vaan ympäri. Sille ei pääse mihinkään. Tiskiä vaan tulee niin saatanasti. Että kyllä sellainen pieni tiskikone tekisi kyllä hyvää. Tekisi kyllä hyvää, kun laittaisi vaan astiat koneeseen ja antaisi sen astian pestä. Ja itse voisi touhuta jotain muuta, ettei aika mene siihen, että mä hikipäin sormet ruvella astioita väännän niin, että sormet on ihan ruvella, kun mä astioita tiskailen, niin sellaista. Joo, ei tässä sen kummempaa, että otettiin tosta tuonne toi tabletti, että jos sillä taas saisi ottaa nuhaa pois, ettei tulisi lentsua eikä silmät rupeisi vuotaa enääkin, ettei olisi ihan punaisena. Että siitä on sitä aikaa, kun mä olin hirveässä flunssassa ja sitten tuntui, että silmät on ihan mustana, niin joku oli kysynyt, että onks mä turpaan saanut. Ihmettelin sitä, että onko turpaan tullut, kun näyttää silmät niin mustana, mutta joo, oli just ollut hirveässä flunssassa ja silmät oli sen näköisekin, että huhhuh. Joku luulee, että on heti oli jossain tappelussa. Tällässä se on. Joo, tästäkin kohta loppuu akku tästäkin laitoksesta ja täytyy pistää tää Samsungin kohta latautuu, niin kuin melkein kaikista loppuu kohta noi akut. Että
Joo, ei tässä sen kummempaa, eli mä jatkan tästä hyvää viimeistä. Nyt se on virallisesti sitten hyvää syyskuun viimeinen päivä, eli syyskuun ihan viimeinen maanantai. Nyt se olisi sitten viimeinen ja tiistaina se alkaa se sitten se kuuluisa niille, kaikille niille alkaa ihan normaali lokakuu, mutta niille, jotka haluaa sen pitää sen lihattoman lokakuu, niin se alkaa sitten huomenna, se alkaa niille se lihaton lokakuu, niin kuin meitsi aloittaa lihattoman lokakuu. Joo, se alkaa se tiistaina ja huomenna tänään ollaan vielä ihan, vois vetää ihan lihaa ja kaikkia makkaroita ja sun muuta niin saatanasti naamioon, mutta ei noita sortuu sellaiseen, että ruvettais ennen lihatonta lokakuuta vetään kaikkia makkaroita ja niin paljon kuin naparuskaa, niin ei sorruta siihen, että joo, ei sen kummempaa, niin mä jatkan tästä ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Hyvää huomenta vaan kaikille, että nyt se olisi sitten virallisesti syyskuun ihan viimeinen päivä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä.